Perhe on yksi suomalaisen yhteiskunnan ydinyksiköitä. Perheitä on erilaisia ja eri kokoisia, ja jokaisessa perheessä tulee voida suunnitella elämä ja olot perheen omaan tilanteeseen ja olosuhteisiin sopivaksi. Yhteiskunta ei saa puuttua perhe-elämään, mutta silloin kun apua tarvitaan, sitä pitää olla saatavilla. Meidän perheessä on 4 lasta, ja tiedän, ettei tämä ole aina itsestäänselvyys. Jo pelkkä flunssaisen lapsen vieminen lääkäriin voi viedä koko vanhemman työpäivän. Lapsilla pitää olla kunnon päiväkodit ja koulut. On lohdutonta, että suuri määrä maamme päiväkodeista ja kouluista kärsii sisäilma- ja homeongelmista. On meidän aikuisten vastuulla, että lapsille järjestetään kunnon tila. Se on vaikeaa, kun rahaa ei ole, mutta uskon, että esimerkiksi rakennuttamalla suuri määrä samanlaisia kouluja sarjatuotantona eri puolille Suomea voidaan säästää näissä kustannuksissa. Lasten ja nuorten vapaa-ajan viettomahdollisuuksiin pitää myös kiinnittää enemmän huomiota. Laman myötä monet kunnat ovat säästäneet nuorisotoiminnasta. Se on huono juttu, sillä lapsilla ja nuorilla pitää olla tekemistä. Tarvitaan urheiluhalleja ja nuorisotiloja. On turha suhtautua penseästi Ostarin kulmalla pyöriviin nuoriin. Usein on niin, ettei heillä ole kotialueellaan harrastuspaikkoja ja mahdollisuuksia. Mitä enemmän nuoret ovat urheiluseuratoiminnassa mukana tai voivat harrastaa musiikkia ja kulttuuria, sen paremmin. Kaikista ei kuitenkaan tule koskaan ammattilaisia näissä. Siksi on tärkeää ajatella, että nuorten harrastaminen on itseisarvo. Ja niin monelle nuorelle kuin mahdollista tulee tarjota mahdollisuudet viettää aikaansa kehittävällä tavalla. 4 lapsen isänä tiedän, millaista lapsiperheiden arki ja elämä on. Se ei ole aina helppoa ja joskus vaikeuksia kasaantuu liikaa eikä perheessä jakseta. Silloin on tärkeää, että yhteiskunnalta saadaan oikeanlaista apua. Kodinhoitoapua vanhempien sairastuessa pitää olla tarjolla, mutta harvassa paikassa on. Nuorten mielenterveysongelmat ovat lisääntyneet, eikä siitä voi vanhempia syyttää. Monesti apua tarvitaan, kun vanhemmat eivät pärjää lasten kanssa, ja silloin apua pitää olla saatavilla. On tärkeää, että erityisesti lapselle tarkoitetut terveyspalvelut toimivat nopeasti ja ovat lähellä perhettä. Tulevaisuudessa on työtä, sillä lapsien ja nuorten takia tätä maata rakennetaan, ja heillä pitää olla hyvä maa elää ja olla.